950, olet selvä laskuun, rata 21, tuuli 250 astetta, 10 soo. Selvä laskuun, 950. Nopeuden tulee mitä rauhallisesti. Neljä, kuusi, kahdeksan. Olet selvä laskuun. Radalle 21. Tuuli 240 astetta. 7 solmua. Selvä laskuun. 468. 468. Telineet, paineet. Saadaan liuku vasisvalille mukaan. Nakkaa ylös ja hieman lisää tehoa. Pidä kone keskellä rata. Selvä. Kallet ilmaan suuntaan 335 pinnoissa. Tunnistamaton luoteessa 100 kilometriä. Nopeus 400, korkeus 3000. Tunnistustehtävä. Selvä. Kalle 01, tunnistamaton, oli 12.60 kilometriä. Kalle 01. Nopeus 400, korkeus 3000. Kalle 01.
Vartin yli 12, 17. Kallen alle. Vasen loiva, nyt. Kallen alle. Etuoikealla, 7. Kallen alle. Näkyy. Tunnista. Kello 11.40. Kallen alennus. Vasempaan suuntaan 280. Kallen alennus. Varttia vaille 1.30. Kallen alennus. Puoli 1.25. Kallen alennus.